Heipparellaan taas kaikissa on TCP täällä ja tervetuloa Valioliiga-viikko-ohjelman pariin. Tänään pureudutaan edellisen kierroksen jälleen tulosten muodossa ja pohjustetaan vähän tulevaa viikkoa ja tulevaa kierrosta, mikä perjantaina alkaa. Lähdetään käymään matseja läpi. En tänäänkään viikonloppuna sattuneesta syystä jo kerennyt ihan hirveän montaa matsia kokonaan kattoo. Enkä ole kattonut highlighttejakaan monestakaan, joten mennään ihan fiilispohjalta ja vähän noita tuloksia perkaille, että mikä fiilis meille tulee niistä, mitä siellä on tapahtunut. Tiedän toki, mitenkä ottelut on mennyt, mutta lähdetään perkaamaan tosiaan. Ensimmäinen ottelu Brentford vastaan Manchester United ja kysymys kuuluu, että minkä takia Ruben Amorim on edelleen Manchester Unitedin coachina. Jälleen yksi pettymykseen päätynyt ottelu. Brentford piti kotonaan kaikki 3 pinnaa, 3-1 lopputulos. Näyttää tylyltä. Positiivisia, jos tuosta etitään, niin Seiskon ensimmäinen Valioliiga-maali näki päivänvalon tässä ottelussa Manun puolelta, mutta Bruno Fernandes missasi taas rankkarin. Ei niin kuin, en tiedä. Thiago 2 maalia, Brentfordille on tosi hyvä. Jensen teki sitten lisäajalla ton 3-1 maalin, kun Manu haki kiivaasti sitä tasoitusta. Jos katsotaan tilastoja, Manu piti palloa enemmän tässä matsissa, loi maali odottamaan enemmän tässä matsissa, loi laukauksia enemmän tässä matsissa, oli heikompi tuossa laukausten laadussa kuin Brentford ja suurissa mahdollisuuksissa oli Brentford edellä 6-4. Hukatut maalipaikat 3-4 Brentfordille. Eli Brentford hukkasi enemmän maalipaikkoja, oli kliinisempi laukauksissa kohti maalia, loi vähemmän maali odottamaa. Tuolla 2 maali odottamalla teet 3 maalia, niin se on aika paljon. Eli syyttävä sormi ehkä osoittaa johonkin suuntaan Manchester Unitedin puolustuksessa. Manu piti palloa tosiaan enemmän, syöttöprosentitkin Manulla paremmat. Virheitä Brentfordilla enemmän, eli Brentford rikko enemmän ottelussa. Kulmapotkut Brentfordille. Jos katsotaan tätä kokoonpanoa, niin Amorim ei vaan luovu tuosta omasta formaatiostaan. 3 linjaa, wingbackit, 2 keskikenttää, puolustavampaa keskikenttää, 2 hyökkäävämpää keskikenttää ja sitten kärki. Ja Bruno Fernandes taas alaukoi rankkarin. Mbuemo ja Kunha oli omissa joukkueissaan viime vuonna rankkarispesialisti ja teki paljon maaleja rankkareista. Minkä takia Bruno Fernandes oliko toinen vai 3 missattu rankkari tälle vuodelle, niin minkä takia se saa edelleen siellä niitä laukoa, se on se kysymys. Ja mitä luvin juttuja, niin Manu rässäs välillä todella korkealla, linja oli korkealla keskiviivan tuntumassa ja Brentford heitti palloa vaan sieltä yli. Siellä on Maguire, Shaw, Delikti toppareina. Niistä juoksuvoimaisia ei oikeastaan ole kukaan. Niin herättää hirmu paljon kysymyksiä. Pajindiri oli maalissa, Lammensia ei ole vielä ajettu tuohon ykkösmaalivahin paikalle. Tosiaan positiivisia oli, että Sesko teki sen maali, mutta Mbuemo ja Kunha on kyllä tänä vuonna ollut aika hiljaisia versus viime kaudet ja isolla rahalla joukkueeseen, niin ihan mielenkiintoista. Kelleherin hyvä Brentfordin maalilla. Brentfordilta hyvää hakua sinne ja Thiago tosiaan teki 2 maalia nyt tohon peliin. Ehkä toi oli enemmän Manun huonoutta kuin Brentfordin hyvyyttä. Totta kai jonkun ne maalit pitää tehdä, mutta miten kauan Amorim saa aikaa? Jossain puhuttiin, että marraskuun alussa kannattaa vasta antaa potkut vai jotenkin, että jos ennen sitä jotain tiettyä... Oliko se, että ennen kuin Amorim on ollut vuoden Manun managerina, niin jos se potkitaan pois, niin joudutaan maksaa 13 miljoonaa puntaa tai jotain vastaavaa korvauksia. Sen jälkeen se summa on pienempi, eli katsotaan. Kertokaa kommenteissa mitä mieltä, nähdäänkö Amorimin potkut vielä tämän kauden aikana tai jopa ennen joulua. Seuraavana Chelsea vastaan Brighton, Hove Albion ja vierasjoukkue haki 3-1 lukemilla tästäkin pelistä 3 pinnaa. 2 maalia lisäajalla. Se on tosta nyt otettavana ja jälleen punainen kortti. Tällä kertaa Trevor Chalobah otti sen punaisen tohon matsiin Chelsea-nuttuun. Eli vähän turhia punaisia kortteja tonne joukkueeseen ja vähän tuhnuilivat ton. Johtivat 1-0 Enzo Fernandesin maalilla. Chalobahille punainen, Welbecki ensin tasotti 7-7 ja De Kuiper vei johtoon 90+2 minuutilla ja Welbeck teki vielä toisen 90+10 minuutilla. Joten Chelsealtä huono peli, tyhmiä punaisia
en tiedä mistä tilanteesta tuo punainen tuli, mutta jos katsotaan tilastoja, niin katsotaanpa tilastoja vähän tarkemmin kuin mitä tosta, nähdään vähän enemmän. Chelsealla pallonhallinta 60-40, maali odottama oli taas sitten Brightonilla 2-28, 1-80. Laukauksia yhteensä aika tasan noin meni. 3 kummallakin kohti maalia. Brighton pisti kaikki 3 laukausta maaliin. Suorat mahdollisuudet 4-2 Brightonille. Onnistuneet syötöt. Chelsea kun piti sitä palloa enemmän, niin pystyi luomaan myös paremmin syöttejä. Sama syöttöprosentti molemmilla. Yli 100 syöttöä enemmän Chelsealla kumminkin. Se kertoo siitä pallonhallinnasta. Virheitä myöskin Chelsealla enemmän, mutta mä en tiedä oliko se miten paljon selkeämpi tuo hallinta ennen sitä punaista korttia. Mutta tosiaan Brightoni käänsi ottelun ja 3 pinnaa sinne. Kokoonpano jos katsotaan, niin Pedro oli hiljainen, Fernandes hyvä tossa kumminkin. Estevaolta ei vissiin nähty ihan hirveitä. Sanchez palasi punaisen jälkeen maalille sinne. Otti heti 3 omiin. Kertoo taas siitä, että ehkä sinne kaipaisi jotain maalivahtia. Ja suurimmat onnistujat oli tällä alakerrassa myös vastustajan joukkueella, että no Rutteri tuli 85-sella, 6-7 tuli Welbecki sisään, joten 10 minuuttia kentällä ja teki ensimmäisen maalin Danny Welbeckiltä, hyvä matsi, ja lähtökohtaisesti noin ketä tuolta penkiltä sitten kentälle tuli, niin oli hyviä vaihtoja vierasjoukkueelle, kun hakivat ensin tasoitusta ja sitten sitä voittoa, ja Chelsea tappio, Brighton Hove Albion 3 vieraspinnaa, tärkeät pisteet Brightonille ja nostaa heidän osakkeitaan sarjassa ylemmäs. Tämän matsin katoin ja ai että tää oli hyvä jalkapalloottelu. Mun mielestä niin kuin molempiin päihin hyviä tilanteita. Palase vastaan Liverpoolia, Liverpoolille kauden avaustappio, ei enemmän eikä vähempää sen takia ollut ihan kiva ottelu katsoa, vaan myös se, että mitä tuossa ottelussa tapahtui. Sarri vei 9 minuutilla Crystal Palacen johtoon. Chiesa tuli penkiltä ja tasoitti 8-7 ja siinä kohtaa olin taas taas Liverpool tekee tämän ottelun lopussa tasoihin ja tekevätkö vielä voittomaalin. Mutta mitä vielä? Eddie Nketiah, entinen Arsenal-kärki, 90+7 minuutilla kylmää kalkkia Liverpoolin naamalle ja 2-1 voittomaali Vaparin jatkotilanteesta. Mun mielestä Palase oli hyvä tuossa matsissa. Pystyi luomaan paikkoja, pystyi pitää palloja. Liverpool, siis eka puoliajalla toi peli olisi voinut olla Crystal Palacelle 4-0. Niillä oli niin paljon hyviä paikkoja. Siellä monta hyvää torjuntaa oli Alissonilla ja 7.4 olisi kyllä ehkä ansainnut man of the matchia. Mikä juttu. Mark Guehi syöttöpiste voittomaaliin. Oli lähellä, että ei ollut Liverpool-pelaaja, mutta nyt Crystal Palace nutussa se syöttöpinna voittomaaliin. Ja mun mielestä Palase pelasi todella hyvin. Ja mulla oli jo mutu ennen ottelua, että tulee todella hyvä jalkapallo ja tasainen jalkapalloottelu. Palase on ainut joukko tämän vuoden liigassa, joka ei ole vielä hävinnyt otteluakaan. Ja mikä se oli? Niillä on ihan törkeän pitkä tappioton putki ottelussa kotiareenalla. Se on jotain käsittämätöntä tällä hetkellä, mutta Crystal Palace tosiaan ainut tappioton joukkue enää liigassa, nyt kun pystyvät Liverpoolin voittaa. Gravenberch oli Liverpoolin parhaimmistoa taas tuossa ottelussa. Mikä on Mohamed Salahille tullut? Ei ihan hirveästi ole näkynyt näissä matseissa. Alisson oli todella hyvä. Otti monta torjuntaa ensimmäisellä puoliajalla, mistä Palase olisi voinut rankasta. Ja melkein kävi kylmät, koska sieltä tuli se tasoitus. Tasoitus sitten Chiesalle, joka tuli kentälle 7-4 kentälle ja 8-7 tasoitusmaali. Oli hyvä maali sekin. Siinä ei Hendersonilla ollut saumoja. Mutta Crystal Palace piti Selhurst Parkilla 3 pinnaa. Mielenkiintoista nähdä nyt, miten tämä vaikuttaa tuohon Liverpool-nippuun. Konate oli vähän nihkeä taas tuolla puolustuksessa, että en tiedä. Ilman Allissonia toi peli olisi ratkennut jo paljon aiemmin kuin mitä 90+7 minuutilla, mutta mun mielestä ansaittu voitto Crystal Palacelle. He oli hyvä joukkue tuosta, jos tilastoja katsotaan, niin vaikka pallonhallinta on Liverpoolilla, se ei kerro koko totuutta. Katsoo maali odottamaa, melkein 3 maali odottamaa Palasella, Liverpoolilla 2 maali odottamaa. Enemmän laukauksia Liverpoolilla, mutta kohti maalia ja suuria mahdollisuuksia Palasella enemmän.
Eli oli parempi. Mutta toi 175 syöttöä vaan Palasella, Liverpoolilla 600. Kertoo siitä, että Liverpool piti sitä palloa ja se oli ehkä Crystal Palacein taktiikka myöskin vähän tähän ottelun tultaessa, että annetaan pallonhallinta vastustajalle, isketään vastaan. Liverpool puolustus on heikkous ollut niille tänä vuonna. Ja se tuotti tulosta 2-1 voitto Crystal Palacelle ja 3 pinnaa ja ainut tappioton joukkue liigassa enää. Leeds ja Bournemouth tasas pisteet sitten Elland Roadilla 2-2 lukemilla. Vuorotellen maaleja tehtiin siellä. Semenio teki ensin 1-0, Rondoni 1-1, Longstaffi vei Leedsin vajaan tunnin kohdalla 2-1 johtoa ja näytti, että pisteet jääs Elland Roadille, mutta niin vaan Junior Groupin lisäajalla myöskin tasoitusmaali tähän matsiin ja pisteet tasattiin 2-2 lukemin. Tilastojen valossa aika tasainen peli, vaikka vierasjoukkue pitikin palloa. Bournemouth on ollut tällä vuoden liigassa hyvä pallonhallintajoukkue. Maali odottama kumminkin nousi ja Leedsille yllättäen 1-8-4, että siellä pystyttiin luomaan sit enemmän noita vaarallisia paikkoja kuin mitä vastustajan joukkue. Ehkä pieni vääryys myöskin toi, että Leeds ei sitä voittoa tästä ottanut, mutta mä sanoisin, että nousijajoukkueille näistä peleistä saatavat pinnat, on ne sitten kotona tai vieraissa, niin on todella tärkeitä. Ja mun mielestä tämän vuoden nousijajoukkueet kaikki on pelannut tosi hyvin sarjassa. Toki Burnley tällä kierroksella ei pelannut ihan niin hyvin, mutta Leeds ja Sunderlandi on noita pisteitä pystynyt ottaa ja on näyttää siltä, että pystyisivät pysymään jopa sarjassa. Mun mielestä, ehkä pelitilanteisiin nähden ei ollut vääryys tasuri, mutta ei olisi ollut vääryys myöskään kotivoitto. Ja sitten tosiaan siihen Burnley-matsiin. Manchester City kotona Burnley vastassa vierasjoukkueena Etihadilla ja 5-1 taululle. Siellä Estevellä ei ollut ihan paras ottelu Burnley-pakista. Mä haluan nähdä, mikä sen ratingi on. Koko viisikko täällä puolustuksessa. Ekland 4.0, Laurent 4.3, Esteves 1.8, 2 omaa maalia. Haalandi teki 90 ja 93 sitten maalit ja Nunesin sen yhden. City tyly isäntä ja vahva isäntä. Nyt oli Citylläkin pallonhallinta. Totta kai Burnley ei tue siihen pallonhallintaan hirveästi näissä matseissa. 68-32 Citylle. Haalandille 2 maalia. Montakahan se on tehnyt jo liigassa 7 tänä vuonna tai jotain. 2 oli tuo maali odottama, 5 on siihen nähden aika paljon. Toki 2 omaa maalia. Ja alle 1 maali odottamalla Burnley sitten Jadon Anthony teki sen 1 maalin sinne. Mutta ei mitään hirveätä kerrottavaa. Selkeä suosikki oli City ja selkeä voiton myöskin City otti. Tämä ei ollut ehkä Burnleylle myöskään semmoinen ottelu, mistä on budjetoitu mitään pisteitä saataviksi. Kaikki olisi plussaa, mitä sieltä olisi ollut tulossa, mutta Esteven 2 omaa maalia. Ei tiedä minkälaista tilanteesta ne omat maalit tuli, mutta se on aika huonoa puolustamista. Ja sitten jos 5 pakilla pelataan muutenkin lähtökohtaisesti, niin ehkä vähän parempiin numeroihin pitäisi pystyä. Ja sitten kun puhuttiin nousijajoukkoista, niin sitten se 3. nousijajoukkue Sunderland haki vieraspisteet Nottinghamin vieraana. Alderete ainoan maalin tekijä puolen tunnin kohdalla abouttia rallaa. Sunderland on kyllä ollut rohkea joukkue näissä peleissä. Tässäkin jo pelissä kun katsotaan, niin ei ne pallonhallinnalla hirveästi juhlin City Groundilla. Nottingham piti tietenkin palloa 65-35. Pieni maali odottama niin kuin enemmistö myöskin kotijoukkueella, mutta siellä vastustajan maalilla on tosi kuuma maalivahti. Rolfsi on ollut todella hyvä ja niin kuin toi koko Sunderland puolustus tämän vuoden liigassa ollut tosi vahva. Eikä niin kuin Granit Xhaka ja Sadikki tuossa puolustavina keskikenttinä niin on olleet tavallaan lukkona vielä sille puolustukselle. Rolfs ja sitten toi pakisto siinä edessä. Alderete teki pakkina sen maalin myöskin tähän matsiin ja rohkea oli Regis Lebris toisella puoliajalla. Joukkue johtaa 1-0 peliä ja hän ottaa 2 hyökkääjävaihtoa kentälle. Otti Properin ja Adingran sinne. Bertrand Traorekin tuli kentälle. Ja varsinkin tuossa lopussa niin 2 hyökkääjää Adingra ja Proberi kentälle. Et siinä vaiheessa olisi voinut ruveta jo puolustelemaan, mutta ei mitään vielä. Hyökkääjiä kentälle, lähdetään luomaan rohkeasti paikkoja ja peliä.
ja haetaan sitä toista maalia ennemmin kuin pidetään sitä 1-0 johtoa. Sunderland on ollut vahva. Niin vieraissa kuin kotona rohkealla pelillä ovat menneet ja jälleen siitä hyvä tulos. Ja Sunderland on aika korkealla tämän vuoden liigassa tällä hetkellä jo. Seuraava tulos on jälleen yksi semmoinen vähän yllättävämpi tulos. Tottenhamia pidettiin tähän otteluun lähdettäessä, varsinkin kun kotiareenalla pääsivät pelaamaan, niin suursuosikkina. Mutta mitä vielä, joutuvat taistelemaan ja Wolves oli todella lähellä voittoa, ensimmäistä voittoa tämän vuoden liigassa, mutta niin vaan. Joo, palinhan 90+4 minuutin tasoituksella Tottenham tuli tasoihin tässä matsissa ja Wolves ei saanut vieläkään sitä kauden avausvoittoa liigassa, mutta pelasivat mun mielestä hyvin. Pallohallinnallisesti peli oli yllättävän tasainen. Maali odottaman kohdalla peli oli yllättävän, siis Tottenham oli yllättävän aneeminen tähän otteluun. Ei hirveästi saanut ja tuo Wolves puolustus oli todella hyvä tässä matsissa. Bueno, Krejci, Bueno ja Doherty. Siellä on 2 Bueno, okei, en tiennytkään tota. Ja Andre ja Gomez siinä sitten tukipelaajina. Pärivali oli ihan hyvä, loi paikkoja, mutta ei sitten saaneet semmoisia Kuduksen ja Richarlisonin kanssa mitään isompaa tuolla aikaan. Ja joo, Palinhan on osoittautumassa tosi hyväksi hankinnaksi Tottenhamille tuohon keskikentälle. On tehnyt monta ratkaisumaalia jo. Ja nyt se ratkaisu hänen maali toi sen tasapelin tästä ottelusta. Ja se oli Tottenhamille ehkä se minimitulos totta kai. Wolvesi ainoa voitoton joukkue taisi olla. Tai ainut joukkue, joka on hävinnyt kaikki pelinsä. Niin tää oli Wolvesille kauden avauspiste. Mutta se voitto oli otettavissa. Tällä kertaa sitä ei ihan vielä tullut. Mutta selkeästi oikeaan suuntaan Wolvesilla on myöskin toi peli menossa. Tottenhamilla ehkä ei niinkään oikeaan suuntaan. Ehkä enemmänkin on nihkeämpää peliä ollut nytten viime aikoina. Ja alkukauteen peilaten, niin tätäkin voidaan pitää jonkinnäköisenä yllätystuloksena. Aston Villa Fulham 3-1 kotivoitto. Ottelu alkoi kyllä tyylilleen uskollisena, kun Jimenez puski kulmasta 1-0 Fulhamin johtoon. Mutta niin vaan Aston Villa sitten eka puoliajan lopulla ja toisella puoliajalla ihan muutamaan minuuttiin käänsi pelin. Ja selkeästi uudenlaista ilmettä on Unai Emeryn nipussa havaittavissa. Ja ehkä tämä voitto niin vähäsen himmailee niitä potkuhuhuja myöskin siellä Emerylle. 3-1 voitto. Watkins teki maalin tohon noin kauden avausmaali. John McKinn hieno laukaus. Hänellä on kyllä tosi hyvä potkutekniikka ja tosi hyvä laukaus, kun pääsee vapaasti laukomaan. Siinä ei kyllä ollut Berleinolla mitään saumaa siihen laukaukseen. Watkinsin chippi juoksupallosta niin oli kans hieno. Emi Buendia sitten se 3. maali. Jos pitää hyviä esityksiä löytää tuolta, niin Watkins, Rogers, McKinn keskialueella, niin tosi hyviä. Kessandi ei ole vieläkään löytänyt oikein rooliaan tuohon joukkueeseen. Ja harmittavaa Tyron Mings ja McKinnin loukkaantumiset tuossa pelissä, että paljon jobin postia myöskin Aston Villalle, mutta tärkeä ensimmäinen voitto liigassa ja 3 pinnaa, varsinkin Villa Parkilla, niin todella tärkeä voitto Aston Villalle, harmittava tappio Fulhamille, mutta niin näin välillä menee. Kotijoukkue on kumminkin lähtökohtaisesti peleissä suosikki. Tähän mä laskin kyllä Fulhamin pienoiseksi suosikiksi, kun Aston Villa oli pelannut niin huonosti, mutta on kiva nähdä, että Aston Villakin vihdoin ja viimein saa tulosta myös aikaan Valioliigaviheriöille. Tämä ottelu oli myös yksi kierroksen helmistä, yksi kierroksen tiukimmista ja ehkä yksi kierroksen puhuttavimmista myöskin. Arsenal vieraili St. James Parkilla ja haki sieltä loppuviimein kaikki 3 pinnaa 2-1 vierasvoitolla. Gabrielin 90+6 minuutin kulmapotku puskumaalilla ja Merino toi puskumaalilla kulmapotkun jälkitilanteesta tasoihin Arsenalin. Voltemade vei puskumaalilla, oliko sekin vapari vai kulmapotku? Kulmapotku oli sekin muuten, niin sieltä 1-0 johtomaali ihan liian vapaasti. Voltemade pääsi puskemaan boksissa. Pieni Gabrielin merkkausvirhe siihen ja 1-0 Newcastlelle ja Arsenal piti palloa. Yritti luoda, ei oikein, oli nihkeetä jälleen toi pelirakentelu.
muutamia paikkoja oli, mistä olisi voinut tehdä, mutta ei. Ei, vasta sitten kun Merino, Martinelli, kumppanit tuli kentälle, niin sitten vasta rupesi tapahtumaan. Ja 2 erikoistilannemaalia jälleen Arsenalille, 2 kulmamaalia ja tärkeät pinnat. Eka puoliajalla Gyökereisille pelattiin pallo läpi, Nick Pope kaato Gyökereisin, tuomari näytti rankkaria, VAR-kopissa sanoo Liverpoolin kannattaja Darren England, että käypäs tsekkaa videolta, ei ehkä ollut rike, ja niinhän se sitten kääntyi. Ja siitähän nousi polemiikki somessakin, siellä jotkut entiset pelaajatkin oli sanonut, että on verrattavissa viime kaudella, niin kuin mikähän Arsenal-matsi se oli, missä tapahtui samanlainen rike Arsenalia vastaan, niin kuin Arsenalin pelaajan tekeminen, ja siitä tuli selvä rankkari. Siellä oli se kontakti Nick Popein ja Victor Gyökeresin välillä, ja kun se kontakti on noin selkeä, niin kyllä se on rankkarin arvoinen, mutta minä sanon, että kun siellä VAR-kopissa on jonkun toisen joukkueen, joka taistelee siitä mestaruudesta näennäisesti puheessa ollut, että se on Arsenal, Liverpool, City, jotka sitten taistelee, ja Liverpool aiemmin hävisi matsin Palaselle, niin jos siellä on Darren England, joka on fanaattinen Liverpool-fani, kannattaja, tuomihtemassa VAR-kopista tähän peliin, niin voi olla 99% varma, että se Liverpool-sydän sykkii siellä niiden päätösten sisällä jollakin tapaa, vaikka ei saisi. Kun kyse on Englannin Valioliigasta ja VARista, niin eihän toi niinku oikein mun mielestä mennyt. Siellä oli kierroksella muutamia muitakin VAR-tilanteita, mitkä puhututti käsivirheitä boksissa ja näin poispäin. Ja Arsenalillakin oli yksi käsivirhe, mutta se tuli niin läheltä se laukaus, että siinä ei olisi ollut mitään mahdollisuutta tehdä muunlaista toimintaa siinä, mutta tärkeintä oli se, että Arsenal kairas 3 pinnaa tästä, näytti sitä sisukkuuttaan taas joukkueena. Gabriel Merino, tärkeät maalit heille myöskin. Harmittavaa, että se rankkari jäi saamatta. Siellä olisi ollut, se peli olisi ollut varmaan vähän erinäköinen, mutta hyvä, että Arsenalkin välillä joutuu taistelemaan. Hyvä, että niitä käännetään näitä pelejä kumminkin voitoiksi sitten. Tasuriinkin olisin ollut tyytyväinen, mutta voitto on tietenkin aina hyvää näistä. Jos katsotaan tilastoja nopeasti, niin huomaa taas 63-37 hallinta. Meillä oli kumminkin se maali odottama 2 verran tuolla, että siinä oli niitä paikkoja. Siellä Nick Pope otti muutaman ison torjunnan ja siitä krediitit sinne mihin se kuuluukin. Pope oli hyvä, Tonali oli hyvä. Oikeastaan hyökkäystä ei Newcastlelta hirveästi näkynyt. Voltemarella muutama paikka ja se 1 maali sinne. Gyökereisiä ei edelleenkään mun mielestä päästä hyödyntämään niin hyvin kuin pitäisi pystyä, mutta oli vähän yllättävää, että pelattiin tällä lailla näin, että Trossardi ei ihan hirveästi tuonut tohon mitään. Et toki siellä nyt on niitä loukkaantumisia aika paljon. Ja oli kiva nähdä, että Mosquera avasi, mutta sitä mä en ymmärrä, että miksi otettiin puoliajalla vaihtoon ja Saliba siihen tilalle. Koska mun mielestä Mosquera ei pelannut huonosti ekaa puoliaikaa ja se ei ollut syyllinen siihen maaliin, mikä tuli. Et mun mielestä Mosquera on tullut hyvin tuohon Arsenal-nippuun mukaan. Tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Ollaan sarjassa ihan hyvillä sijoilla. Ja mielenkiintoista nähdään nyt sitten West Hamin ensi kierroksella vastassa, että minkälainen ottelu siitä tulee. Ja kierroksen päätösottelu oli Everton ja West Hamin välinen otatus, ja West Ham uuden managerin julkaisi maanantaina, eli eilen, kun tätä tälleen tiistaina nauhoittelen, niin vai oliko sunnuntai? Kun sunnuntaina taisi ollakin. Nuno Espirito Santo tulee, on West Ham uusi valmentaja, ja nyt maanantaina oli toi vika matsi Hill Dickinsonilla, ja sieltä jo heti ensimmäinen pinna joukkueelle 1-1 tasurilla. Michael Keane vei Evertonin 1-0 johtoon. Jared Bowen on se nimi tuossa joukkueessa, mikä sen pelin toi sitten tasoihin. Bowen paketta, Somerville oli hyvä, Fulkrugkin ihan ok. Makassa oli ekalla puoliajalla tosi näkyvässä roolissa. Jako tuosta puolustavan keskikentän kohdalta niitä syöttöjä eteenpäin. Oli hyvä. Ja Garneri, Pickfordi otti muutama ison kopin. Petto ei oikein hirveästi näkynyt. Grealish
ihan ok tuolla, mutta ehkä toi tulos oli niin kuin, tilastoihinkin peilaten niin enemmän kuin ansaittu ja oikeudenmukainen. West Hamilla pikkasen parempi maali odottama, vähän enemmän laukauksia. Everton oli vähän kliinisempi noissa laukauksissa, 6-3 kotin maalia. Isoja mahdollisuuksia ei ollut, kun West Hamilla se yksi ei ollut muuta oikein. Ja siis sillä niin kuin ympäripyöreä. 300 vähän päälle syöttöä molemmilla, pikkasen parempi syöttöprosentti Evertonilla. Kotijoukkueena tietysti, ja tuo hallinta ehkä menee siihen, jos kotijoukkueen hallintaa myöskin. Mutta 1-1 mä luulen, että molemmat on ihan suht tyytyväisiä tuohon tulokseen myöskin tästä pelistä. Ja sitten jos katsotaan sarjataulukkoa, niin Liverpool johtaa 15 pinnalla, Arsenal siinä kakkosena, 2 pinnaa perässä ja Crystal Palace 6 pelin 3 voittoa, 3 tasuria, ainut tappioton joukkue on 12 pinnassa, pinna Arsenalia 3 pinnaa Liverpoolin perässä. Tottenham 4. Sunderland 5. ainoastaan 1 tappio tähän alkukauteen. Bournemouth, Manchester City 7, Chelsea 8, Everton 9 ja Manchester United 14. Bolton, no niin, sehän olisikin Boltoni olisi liigassa. Wolves edelleen ainut voitoton joukkue. West Ham pystyi ottaa se eka voiton nytten ja Aston Villa myöskin ensimmäisen voiton tohon ja Aston Villa voitolla nousi pois sieltä putoajan paikoilta, että Wolves, West Ham ja Burnley siellä tällä hetkellä näyttää kovasti menossa alaspäin. Ja tilasta jos katsotaan, niin Haalandilla on 8 liigamaalia, Jadon Anthony tehnyt Burnleylle 4, Antoine Semenyo Bournemouthille 4, syötöissä Grealish 1 4, Jeremy Dokulla ja Mohamed Kudusilla 3, ja maalit syötöt yhteensä siellä on tietenkin Haalandin ykkösellä niin kuin FOTMOB-pisteytyksessä ja niin poispäin. Mennään katsoa sitten seuraavan kierroksen ottelut. Niin kierrosana alkaa perjantaina. Bournemouth vastaan Fulham. Molemmille tärkeä matsi, molemmilla huonot pelit alla. Fulhamilla tappio ja Bournemouthilla tasuri vieraskentällä. Mä luulen, että Bournemouth lähtee tuohon asteen verran suurempana suosikkina. Ja oletuksena kotijoukkueelle toi kääntys, mutta Fulham on hyvä vierasjoukkue. Ei kannata aliarvioida. Lauantaina 4 peliä, Leedsi 2:30 kohtaa Tottenhamin. Mielenkiintoinen peli Leedsillä. Tottenhamilla kans viime matsi vähän ihkeetä. Onko se käyrä alaspäin ja onko Leedsillä käyrä ylöspäin? Pystyvätkö mitenkään haastamaan kotona Tottenhamia? Ja sitten 5 kierroksella 2 peliä. Arsenal, West Ham ja Manchester United, Sunderland. Mielenkiintoiset mottelut molemmat. Arsenal lähtee ehkä suurena suosikkina tuohon West Ham-matsiin. Peilaten tuohon West Hamin alkukauteen ja siihen, että saavat Emiratesillä pelata tuon matsin. Mutta ei todellakaan tule helppoa peliä Lontoon paikallisesta Arsenalille tosta, mutta odotetaan ja toivotaan voittoa. Manu kohtaa Old Traffordilla sarjanousia Sunderlandia. Toi on tosi mielenkiintoinen peli. Mä sanoin, että jos ton ottelun Manu häviää, niin seurajohdolla ei ole mitään muuta saumaa kuin antaa Amorimille potkut. Sä et voi kotona hävitä sarjanousijalle. Ei voi vaan tapahtua. Ja tuo alkukausi on ollut jo niin katastrofaalinen muutenkin. Että jos Manu ei voita, niin sitten pitää tapahtua jotakin muutoksia joukkueen sisällä. Lauantain myöhäisottelu on se kärkikamppailu varmaan tuohon liigakierrokseen Chelsea vastaan Liverpool. Miten Chelsea pystyy keräämään taas nippunsa ton tappion jälkeen. Jälleen 1 punainen kortti pelikieltoa siellä. Ja Cole Palmeri ei vissi ihan ole vielä täydessä pelikunnossa myöskään. Ja Liverpoolilla tosiaan alla tappio, niin miten sisuuntuneena ne tulee tuohon otteluun. Sunnuntaina yllättäenkin 5 peliä. Aston Villa kohtaa Burnleyn. Jatkuuko lento? Edellisellä Villa Park-ottelussa 3-1 voitto Fulhamista. Miten nyt sarjanousia Burnley? Nyt jo melkein voisi lyödä Aston Villaa vähän suosikiksi tuohon otteluun. Everton kohtaa Crystal Palacein. Jatkuuko tappioton putki Crystal Palacella? Se on huomioitavaa tuossa. Mä luulen, että tasuri olisi tohon otteluun budjetoituna Crystal Palacellekin hyvä tulos, niin kuin Evertonillekin. Newcastle kohtaa Nottinghamin. Siellä 2 tappiollista joukkuetta viime kierroksilta. Nottingham kaatui sarjanousijalle Sunderlandille 1-0 ja Newcastle koki karvaan tappion lisäajalla Arsenalille 2-1. Mielenkiintoista nähdä. Tasainen otatus varmaan tulee tostakin pelistä. Pulssi kohtaa Brightonin.
näkisin, että vierasjoukkue on suosikki tohon lähettäessä, mitenkä Wolves pystyy käsittelemään sen lisää aika tavallaan tappion, kun tasuriin kääntyi Tottenhamia vastaan se peli. Hyvin pelasivat siinä pelissä. Pystyykö se jatkumaan tähän? Ja sitten tietenkin kierroksen päättää Brentford vastaan Manchester City. Mä näkisin kotijoukkue jopa hienoisena suosikkina tohon otteluun, huolimatta siitä, että Haalandi on hirmu iskussa ja myöhensivät Burnleyä 5-1 kotona edellisellä kierroksella, niin näkisin Brentfordin hienoiseksi suosikiksi tohon otteluun. Niin siinä tuleva Valioliigakierros. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä tähän mennessä kaudesta, niin me nähdään ensi kerralla. Se on TCP täällä. Kiitti seurasta. Morjens.